Hyvää iltapäivää. Tämä on vähän haasteellinen paikka tuon lounaan jälkeen pitää tätä puhetta, mutta toivottavasti pysytte hereillä. Ja aiheena on tämä RAI hyödyntäminen asiakastyössä. Ja mä lähdin tätä miettimään siitä näkökulmasta, että ensin mä katson asiakkaan palvelutarvetta ja sitten tarkastelen, että kuinka tarkoituksenmukaisia palvelut on, joita asiakkaalle tarjotaan tai joita on. Ja mä lähden tästä kuviosta. Tämä on laatusuosituksesta 2013 se oikea palvelu oikeaan aikaan siitä luvusta ja tämä kuvio palvelutarpeesta palvelun toteutukseen. Mä oon vähän muokannut sitä kuvioa, mikä siinä laatusuosituksessa on. Ja mä lähden vähän tätä sillain palastellen. Eli täällä kun tämä mahdollisimman terveen ja toimintakykyisen ikääntymisen turvaaminen, niin suurin osahan iäkkäistä henkilöistä kuuluu niin kuin tähän ryhmään, jolla on hyvä elämänlaatu ja toimiva arki. Sosiaaliset suhteet on hyvät, niitä ylläpidetään, sitten on mielekästä tekemistä. Ja sitten he käyttävät tavanomaisia sosiaali- ja terveyspalveluita. Mutta sitten kun siinä terveydentilassa ja toimintakyvyssä tapahtuukin muutos, niin sitten pitäisi ruveta niin kuin miettimään sitä palvelutarvetta ja selvittää. Ja siinä käytetään siinä palvelutarpeen selvittämisessä, niin kuin vanhuspalvelulakikin tuo sen esille, niin luotettava arviointimenetelmää. No RAI on yksi tämmöinen. Mutta tämä on nyt sieltä laatusuosituksesta, mikä on niin nostettu, mikä pitäisi kiinnittää huomio silloin, kun palvelutarpeita selvitetään, että on tämä iäkkään henkilön toimintakyky, voimavarat, ja minkälainen elinympäristö sillä iäkkäällä henkilöllä on, kuinka toimiva. Sitten onko tämä, minkälainen tämä osallisuus tällä iäkkäällä on, ja sitten tämä kuntoutumisen mahdollisuus, niin tämä on tosi tärkeä silloin, että kun me kiinnitetään tähän huomioon niin, että me myös mahdollistetaan, että se iäkäs henkilö voi edelleen asua sitten siellä kotona. Ja silloin, kun nämä palvelutarpeet on selvitetty, niin sen pohjalta tehdään tämä palvelusuunnitelma, jossa tämä iäkäs henkilö ja mahdollisesti myös hänen omaisensa tai läheisensä on mukana silloin, kun laaditaan tätä palvelusuunnitelmaa. Ja tämä palvelusuunnitelma on työväline niille kaikille, jotka toteuttaa tämän iäkkään henkilön hoitoa. Ja tämä myös sisältää ne eri toimijat. No, tähän on nostettu tämä, että tulee päätös sitten, kun tästä sosiaalihuollon palveluista. Mutta tämä, että kun me toteutetaan näitä palveluita, niin meillähän on se palvelusuunnitelma siinä apuna. Ja sitä noudattaen. Ja sitten me seurataan. Ja voi olla, että me tarvitaan tehdä muutoksia tähän palvelusuunnitelman päivittää. Ja mä lähden niin kuin tästä nyt sitten vielä tarkemmin menemään tästä, mikä tämä on tässä keskellä, tämä palvelutarpeiden selvittäminen kattavasti, että miten tämän RAIn avulla tämä voisi tehdä. Suurin osa teistä tekeekin näin, mutta mä menen kuitenkin tämän vielä läpi tämmöisen RAI-prosessin avulla, joka lähtee siitä, että kun kartoitetaan ja sitten päättyy tuohon uuteen arviointiin. Mutta lähdetään tuosta ensimmäisestä, tämä alkukartoitus ja tiedon kerääminen. Niin se on tärkeää, että me lähdetään sitä asiakaslähtöisesti tekemään sitä tiedonkeruuta. Että meillä on asiakas mukana siinä. Silloin me katsotaan, että mikä on kaikkia tietoa sitä arviointiin tekemistä varten, koska ne tiedothan pitää olla, kun te varsinaisesti suoritatte sen arvioinnin sinne ATK-ohjelmistoon. Ja huomioidaan se asiakkaan oma päätös asioista. Ja sitten se, että siinä huomioidaan tämä iäkkään henkilön itsemääräämisoikeus ja valinnanvapaus, joka on aika haasteellinen silloin, kun mietitään, että on pitkälle dementoituisesta iäkkäästä henkilöstä kyse, niin miten me huomioidaan tämä itsemääräämisoikeus ja valinnanvapaus. Ja seuraava pallura on sitten se, että me tehdään varsinaisesti se arviointi sinne ohjelmistoon.
Ja sinnehän ei ole mitään sääntöä, että missä järjestyksessä sen arvioinnin tekee, kunhan vaan niin kuin melkein se osa-alue kannattaa tehdä kokonaisuudessaan kerralla läpi, että vaikka nyt se, vaikka se osio P, se kognitio, niin tekee sen koko P, ja sitten katsoisi jotain muuta siihen samantyyppisiä osa, jotka on kerännyt sitä tietoa. Ja tota ei voi koskaan olla liikaa korostamatta tämän käsikirjan käyttöön. Kuinka moni teistä käyttää käsikirjaa, kun te teette arvioinnin? Käsi vaan. Joo. Tähän tuosta olisi nyt sanonut. Olisiko puolet tai kolmasosa? Mutta se on semmoinen, mikä kannattaa, kun rupeaa tekemään tätä arviointia, niin ottaa siihen tavakseen tehdä, että hyödyntää sitä käsikirjaa. Sitten tässä seuraavassa vaiheessa, kun se arviointi on suoritettu, niin sittenhän saadaan sitten sitä ohjelmistosta tästä arvioinnista tiedot, nämä mittarit ja sitten nämä voimavarat. Ja mä oon tähän sillä lailla laittanut, että nämä mittarit, koska näähän rakentuu eri osa-alueiden kysymyksistä, nämä mittarit, että tuohon fyysiseen, niin mä oon nostanut nyt tämän IADL:n ja ADL:n. Eli nämä on sitä fyysistä toimintakykyä kuvaavia mittareita. No sitten tämä kognitiivinen toimintakyky, niin siinähän on tämä CPS-mittari, no psyykkisen masennusasteikko. Ja monesti tässä myös katsoo myös mukana tämän lisänä, jos tässä on jotakin tässä masennusasteikossa, niin mitenkä on sen asiakkaan käytösoireet. No sitten tulee tämä sosiaalinen, joka saadaan siitä ympärivuorokautisen hoidon raista, tämä SES-mittari. No sitten on vielä lisänä, tässä ei en ole ihan kaikkia mittareita tähän luetellut, mutta ajattelin niin kuin semmoisia aika keskeisiä mittareita siinä, mikä olisi hyödyntää sitä, kun tekee sen hoitosuunnitelman se asiakkaan kanssa. Eli tämä kipumittari ja sitten tämä terveydentilan vakaus, tämä CES, ja sitten tämä palvelutarpeen arvioinnista kertova mittari, tämä MAPLE, ja sitten tämä asiakasrakenne luokitus RUK, jossa on nämä asiakkaiden tarpeet, jotka vähän määrittelee, mihinkä pääluokkaan se asiakas kuuluu tai on. Ja nämä MAPLE ja RUK on aika lailla semmoisia enempi esimiehen johtajan työvälineitä, että silloin kun hoitajana tekee sitä hoitopalvelusuunnitelmaa, niin melkein tärkeimmät on nämä toimintakyvystä kertovat mittarit, mutta on hyvä huomioida myös tämä kipu. Ja se, että näistä on aina tästä kohtaa niin kuin hyvä lähteä, että tarkastelee nämä mittarit, mutta sitten mikä kertoo tästä asiakkaan voimavaroista, niin on tämä kotihoidossa nämä CAPSit ja siellä ympärivuorokautisen hoidon puolella nämä RAPSit. Mutta monesti niin kuin on helpompi melkein mieltää, että se kertoo voimavarat, että ne on vähän tylsiä noita, että CAPSit ja RAPSit. Mutta kuinka moni hyödyntää näitä? Oletteko kattonut? Joo, joitakin käsiä nousee. Tämä on semmoinen, että tässä pystyy, kun katsoo näitä voimavaroista, kertovat näitä, että mitä ne on, niin se sitten saa sen tiedon, että mikä sillä asiakkaalla on, mihin pitäisi puuttua ja miten, jonka huomioon tarpeellista. Ja sitten siinä käsikirjassahan on sitten siellä, kun ensinnähän on se käsikirja muodostuu, että ensin on siihen arviointiin liittyvät kohdat, että tukee sitä arvioinnin tekemistä ja ne kaikki kysymyksiin, että mitä siinä kysytään ja mikä siinä on tarkoitus ja tavoite ja näin. Ja sitten sen perään tulee nämä CAPSit ja RAPSit ja siellä on hirveän hyvin kuvattu niitä eri näitä voimavaroja, näitä CAPSeja tai RAPSit. Niin se, että siellä on kuvattu se tarkoitus, tavoite, ongelma ja se, että ja siellä on ollut kirjallisuus katsoa taustalla, että siellä on myös tietoa, koska eihän se, jos teillä on vaikka kaksi eri asiakasta ja teillä molemmille tulee, vaikka voisi tulla jotkut samat nämä CAPSit tai RAPSit, niin eihän ne välttämättä mene ihan samalla tavalla, kun se riippuu siitä ihmisestä, niin siellä on sitten kuvattuna vähän, että mitä kannattaa huomioida, kun tämä aktivoituu tämä CAPS tai RAPS.
Mutta siinähän meillä on tavoitteena, että me saataisiin sen iäkkään henkilön toimintakyky pysyyn ennallaan, jos emme pystytä sitä parantamaan. Mutta se, jo, että se on hienoa, jos pystytään kohentaa, mutta sekin on jo paljon, kun puhutaan ympärivuorokautisesta hoidosta, että jos se pysyisi vaikka ennallaan. Nämä on tehty aikanaan, nämä CAPSit ja RAPSit, niin ihan tähän käytännön hoitotyön apuvälineeksi. Mä vielä tähän sitten nostanut, että semmoisen, että kun teillä on tämä asiakkaan arviointitieto, niin siinä kohtaa, kun teillä on se yhteenveto tulosta, missä on näkyvissä nämä asiakkaista, kerrotaan mittaritulokset, tunnusluvut ja sitten nämä voimavarat, niin siinä on aina taustalla se selitys, miksi nämä on tämän asiakkaan kohdalla. Ja siinä kohtaa meidän kannattaisi niin kuin miettiä, että mistä nämä johtuu. Ja miten nämä näkyy sen asiakkaan päivittäisessä elämässä? Miten näihin pitäisi puuttua? Ja sitten tämä justiin, mitä vähän tuossa äskenkin toin, että tuo sama mittariarvo ei kerro samaa eri asiakkailla välttämättä. Että voi olla vaikka olisi tämä hierarkisen ADL-mittariarvo kahdella eri asiakkaalla 3, mutta toisella se voi ollakin niin, että tämä asiakas tarvitsee runsasta avuntarvetta WC:n käytössä, mutta toisella onkin tämä henkilökohtaisen hygienian tarve. Ja tässä on vielä niin kuin vähän nostettu tätä, että tähän arvioinnin tekemiseen vaikuttaa ihan tämä meidän arviointiosaaminen, mutta myös nämä meidän asenteet ja arvot, mutta voi myös olla hallinnolliset tekijät, että tulee niin kuin määrästä nämä asiakkaat täytyy arvioida, että lähteekö se arviointi aina siitä asiakkaan tarpeesta, että jos vaikka voi siinä toimintakyvyssä, terveydentilassa onkin tapahtunut muutos, ja siinä kohtaahan meidän olisi hyvä tehdä se arviointi. Siinä niin kuin tulee sieltä vanhuspalvelujen laistakin se, että jos asiakkaan voinnissa tapahtuu muutos, niin aika nopeasti meidän pitäisi siihen reagoida ja arvioida se palvelun tarve. No sitten kun tämä arviointi on tehty ja on tarkasteltu sitten nämä tulokset sen asiakkaan arvioinnista, niin sitten tulisi se seuraava vaihe, että lähdettäisiin tekemään tällä tiedolla tämä hoito- ja palvelusuunnitelma. Kuinka moni teistä käyttää tänä päivänä jo sitä asiakkaan RAI-arviointitietoa hoito- ja palvelusuunnitelman pohjana? Joo, hieno. Tämä osa nosta. Ja sehän pitäisi olla kauhean konkreettinen, että sitä olisi helppo kaikkien toteuttaa ja arvioida. Ja myös tämä ajantasaisuus. Ja, mutta tutkimustulokset vähän osoittaa semmoista, että nämä kaikkien asiakkaiden hoitopalvelusuunnitelmat eivät välttämättä ole ihan ajantasaisia. Mutta se ei tarkoita, että se nyt olisi ihan että kaikilla, vaan joillakin. Mutta tämmöisen tutkimustulos on. Ja sitten se, mikä itseä mietitytti, se, että tehdään hoito- ja palvelusuunnitelma ennen kuin tehdään asiakkaalle se RAI-arviointi, tai yleensäkin tämmöinen arviointi toimintakyvystä. Kun ajattelee se, että te käytätte aikaa ja mietitte, ja varsinkin jos teillä on se asiakas mukana siinä arvioinnin tekemisessä, ja se tieto, mikä siitä tulee, niin se olisi järkevää hyödyntää siihen hoito- ja palvelusuunnitelmaa silloin, että se olisi tarkoituksenmukainen. Ja sitten on tämmöinenkin noussut näistä tutkimustuloksista, että ei välttämättä aina lueta näitä asiakkaan hoitokertomuksia ennen kuin mennään hoitamaan. Tuossa äsken me meni se, että mitä tämä olisi asiakkaan kohdalla, mutta sitten me pystytään tarkastelemaan sitä meidän omaa toimintaa. Kun te olette tehneet näistä asiakkaista, niin siellä yksikössä nämä asiakkaiden arvioinnit, niin 2 kertaa vuodessahan ne siirtyy THL, ne kopiot näistä arvioinnista, ja tuo meidän päässä työstetään sitten yksikkötason palauteraportti. Ja siitä pystyy niin kuin katsomaan sitten sitä, niin kuin tavallaan käyttää sitä apuna siinä kehittämistoiminnassa ja miettimään niitä kehittämiskohteita. Ja tämähän on yhteistyötä, tämä vertailukehittäminen teidän palvelutuottajien organisaatioiden kanssa ja THL välillä.
että tämä on meidän yhteistyötä. Niin kuin tavallaan tämäkin on meidän yhteistyötä, tämä seminaari. Eli tavallaan täällä justiin, kun mun jälkeen tulee näitä käytännön kehittämisiä, mitä on toteutettu, niin se, mikä on tässä yhtenä tässä vertailukehittämisessä, se ydin, on yhdessä tekeminen ja hyvän jakaminen. Ja sitten se, että toi on semmoinen, vaikka se tänä päivänä on jo sillä lailla jo kaikkien tiedossa, että tässä johtamisessa tämä RAI-tiedon hyödyntäminen, niin se edellyttää, että myös ne johtajat tietää tämän RAI-arvioinnin sisällön ja kyvyn tulkita tuloksia. Se ei tarkoita niin, että se johtajan pitää tehdä se arviointi, mutta pitää tietää, mitä siellä kysymyslomakkeissa on. Sitten mä nostin tähän vertailukehittämisestä. Tämä ei nyt ihan vanha onneksi ole sillä, että 15 vuotta tuli Suomessa viime vuonna siitä, kun RAI on ollut. Ja tehtiin sitten tuolla meidän päässä tämä juhlakirja, me sitä nimitetään juhlakirjaksi, tämä onnistuminen RAI-vertailukehittäminen 15 vuotta Suomessa. Mutta täällä on myös sitten täällä käytännössä tehtyjä kehittämistöitä ja samaten ja sitten on näitä, kun THL pitää, on tämä RAI-erityisasiantuntijavalmennusohjelma, niin sieltä sitä ensimmäisen ryhmän päättötöitä on tässä. Eli täältä te löydätte myös, jos te mietitte, että siinä on aika paljon niin kuin tämmöiseen kuntoutukseen ja kuntouttavaan työhön liittyviä kehittämistöitä, niin te löydätte sieltä vähän, että miten jossakin on tehty, ja lähtisi miettimään, että voiko se onnistua meillä tällä tavalla, vai miten meidän pitäisi toimia vähän toisin. Että aina kannattaa miettiä, että välttämättä se suora siirto omaan organisaatioon ei ole ihan paikallaan ehkä. Mutta tämä on ottanut sitten siitä, että täällä on myös Harriet Finnesoverin artikkeli tarpeisiin vastaamalla laatua vanhuspalveluihin. Ja täältä niin kuin nousee se just, että tässä laadun mittaamisen tavoitteena on ollut kysymys siitä, miten hyvällä hoidolla voidaan vaikuttaa. Ja tässä aika paljon käytetään näitä laatuindikaattoreita. Ja näiden laatuindikaattorin taustalla vaikuttaa tämä Donapedian laatuteoria, tämä rakenneprosessi ja sitten näiden lopputulos. Ja tämä on niin kuin yksikkö, tämä on tehty semmoinen, että tämä ei ole kenenkään ei tarvitse pelätä, että tämä on nyt tehdä jonkun yksikön palauteraportti, tämä on meillä semmoinen vähän feikkiosasto. Niin tässä on kotihoidon palauteraportista tämä laatuindikaattorit. Ja tämä on semmoinen, mä en tiedä millä sitä voisi niin kuin nimetä, mä itse tykkään käyttää sanaa laatukukkanen, mutta se voi olla joku muukin nimi. Niin se, että miten tätä niin kuin lukee, niin on se, että kun tuossa aika keskellä tuo pyöreä pisteviiva, niin se on se keskiarvo. Kun tämä on nyt kotihoidon palauteraportti, niin tuossa keskiarvossa on ne kaikki kotihoidon tiimit, jotka tekee raita Suomessa, niin tavallaan sitä voisi vähän niin kuin miettiä, että voisiko sulla vähän niin kuin kansallinen keskiarvo ja siihen vähän tarkastella tätä oman yksikön toimintaa, että miten se näkyy näissä laatuindikaattoreissa ja se, että mitä tuon pisteviivan sisäpuolelle kun menee, niin silloin on aika hyvin niissä laatuindikaattorissa ne asiat, mutta sitten kun tulee tuon pisteviivan ulkopuolelle, niin täytyy lähteä miettimään, että mistä tämä on. Eikä tämä tarkoitus ole se, että tämä nyt kertoisi, että no tuossa te olette huonoja, mutta tuolla te olette hyviä, vaan tarkoitus on, että näyttää, miltä se hoito ja hoidon laatu on tällä tietyllä ajanjaksolla ja lähtisi niin kuin perkaamaan vähän, että mistä tämä voisi johtua. Pitäisikö meidän vähän miettiä meidän tapaa tehdä työtä? Mä otan tuosta tuon laatuindikaattorin, pääsee ulos korkeintaan kerran viikossa. Tämä on esiintyvyysindikaattori, että se on niin kuin tiettynä ajankohtana. Ja tämä on semmoinen, joka paljon puhututtaa tällä hetkellä, että kuinka iäkkää pääsee ulos. Ja samat kun teillä on täällä tämä yksikkötason palauteraportti, niin te saatte sitten raportista myös näkyviin tämän aikajanan. Eli sieltä pystyy valkkaamaan aina yhden kerrallaan. Ja tässä niin kuin pystyy sen katsomaan, että jos mä nyt osoittaisin, että tämä yksikkö, mikä tuossa äsken oli, se on nyt toi
harmaa. Ja sitten toi vaaleampi on sitten se organisaatio. Ja toi vaakaviiva on nyt se, mikä äsken oli se pyöreä pisteviiva, niin se on nyt tässä vaakana, että pystyy niin kuin siihen kattoon. Ja tässä on 4 eri ajanjaksoa, että 2 vuoden aikana pystyy tarkastelemaan, mitä tässä tapahtuu tässä muutosta. Ja tässä on myös se, että kun toisille kuva kertoo enemmän kuin numerot, ja toisille taas numerot enemmän kuin kuvat, mutta tässä on nyt vähän niin kuin molemmat näkyvissä. Mutta kuvana on niin kuin helppo katsoa, että mihinkä suuntaan me mennään. Että enemmän niin kuin tässäkin, kun lähdetään kehittämään, että kun nämähän on vähän semmoisia ei-toivottuja asioita näissä laatuindikaattoreissa, niin paitsi tässä. Tämä on positiivinen, pääsee ulos korkeintaan 1 viikossa. Niin se, että näkee, että mitä tapahtuu ja mitä siinä on, että kuinka me mahdollistetaan tämä asia. Ja tämä oli nyt kotihoidon yhden niin kuin tiimin. Mutta sitten kun katsotaan, että halutaanko me tarkastella tätä samaa asiaa palvelutyypissä. Ja tässä on kotona asuvan palvelut. Ja se sisältää niin kuin säännöllisen kotihoidon ja tavallisen palveluasumisen. Ja tässä niin kuin katsotaan tätä ulospääsyä siitä toimintakykyjen näkökulmasta. Eli täällä vasemmalla on nämä hyvä kognitio, hyvä arkisuoriutuminen, eli hyvät toimintakyvyt. Ja sitten täällä vasemmalla niin oikealla on sitten nämä, että on alentunut kognitio ja arkisuoriutuminen. Ja kun tässä katsoo vähän näin, että täällä, missä on nämä hyvät toimintakyvyt, niin 48% pääsee niin kuin 1 viikossa ulos. Ja tässä on vielä 3 vuoden aikana, eli pystyy vielä ajassa, ja siinä ei oikeastaan tapahdu mitään muutosta. Ja sitten kun katsotaan tässä, missä nämä on niin kuin huonot nämä toimintakyvyt ja kognitio, niin siellä on 82%. Niin tässä kohtaa, kun se antaa meille tämän tiedon, niin tässä kohtaa mehän ruvetaan niin kuin miettimään, että mistä tämä johtuu. Että jos on, voiko olla niin, että kun on alentunut kognitio ja tämä arkisuoriutuminen, sä tarvit apua ja sä voit vaikka käydä jossain hoidossa tai jossain toiminnossa, niin sut tullaan hakemaan sieltä kotoa sinne, mihinkä sitten meneekin. Ja sitten näin, joilla on hyvät, niin miksi sitten on niin kuin näin, että alle 50%? Eli meidän kannattaa tässä kohtaa lähteä miettimään, että mikä ne meidän käytännöt on, miten me toimitaan. Että tämä vähän herättelee. Ja sitten minulla on niin kuin viimeisenä diana tämmöinen. Eli tuohon keskelle on niin kuin tämä aloittelija. Tässä on vähän pohjana se Pennerin malli, jos jollekin on tuttu, se aloittelija sitten asiantuntijaksi. Niin me ollaan kaikki, kun me aloitetaan uutta, vaikka nyt raita käyttämään. Me ollaan kaikki aloittelijoita. On se sitten se työntekijä tai johtaja tai esimies. Me ollaan niin kuin noviseja. Me tiedetään joitakin asioita, mutta ajan myötä, sen työssä oppimisen, ammatillisen kasvun kautta, me kehitytään pikkuhiljaa tuohon asiantuntijaksi. Ja se on aika rankkaa olla tuossa alkuvaiheessa. Niin olen itsekin elänyt tuon vaiheen silloin, että olen ollut osastohoitajan yhdessä osastolla ja lähdetty siitä. Ja se oli sillain vähän rankkaa, että kaikki odotti, että kyllä esimies tietää. No eihän se esimies tiennyt sen enempää kuin kukaan muukaan, mutta siinä piti sitten niin kuin napakasti ottaa asioista selvää. Ja mä innostuin tästä raista ja edelleen on tässä mukana. Mutta se, että joku pitää olla, joka tietää aina siellä organisaatiossa, että teillä olisi aina hyvä olla siellä yksikössä se, joka olisi niin kuin, joka on innostunut, niin lähtee sitä, että tukee muita. Ja sitten se, että tuossa alkuvaiheessa kannattaa olla itselleen vähän armollinen. Ja sitten tuolla, kun päästään tuonne kehittämisen vaiheeseen, niin siellä sitten on mukava olla. Mutta tämähän tietysti elää aina tämän siellä arjessa. Kiitos. Kiitoksia, Rauha. Ja nyt teillä on loistava tilaisuus kysyä Rauhalta lisää kysymyksiä. Olkaa hyvä.
vaiheessa. Olen kotihoidon työntekijä Lahdesta ja tuossa kun tuli puheeksi RAIn käyttö siinä hoito- ja palvelusuunnitelman teossa, niin se on sinänsä vähän hankalaa, koska asiakkuus kun alkaa, tulee uusi asiakas, niin siellä meillä on mobiililaitteet käytössä ja Hilkka-sovellus, niin siellä pitää olla jonkinlainen pohja sille asiakkaan hoito- ja palvelusuunnitelma, jotta pystytään kirjaamaan sitten kotona. Et sitten me usein se RAIn tekeminen aloitetaan vasta parin viikon tai kuluttua siitä, kun asiakkuus on alkanut. Että se on, jotta pystyy jonkun tekemään sen RAIn sitten, että on tullut se asiakas tutuksi. Ja joskus siinä kyllä saattaa mennä vähän kauemminkin aikaa, ihan vaikka jos itselle on suunniteltu asiakasvastaavuus, niin ei kerkiä ja pääse käymään siellä usein. Et tietysti totta kai niin kuin myöhemmin sitä voi käyttää siinä, mutta että meillä kotihoidossa se niin, toimii, että sitä hoito- ja palvelusuunnitelmaa pitää tehdä ensin. Niin joo, että teillä on se käytäntö niin, että se pitää olla kirjattuna sinne, että niin, että jotain komponentteja pitää olla siellä tosiaan sen kirjaamisen mutta tueksi avuksiina. Sitten kun te olette, sitten kun sen, tässä kerroit siinä, että kahden viikon kuluessa teette sen asiakkaalle sen RAI-arvion, ja, niin teettekö te yhdessä asiakkaan kanssa? No se on käytännössä toistaiseksi vähän hankalaa, koska se on siellä meidän toimistossa, Pegasus, meillä on Lahdessa Pegasus, niin sitä ei saa, no todennäköisesti on ollut puhetta, että sen voisi printata ainakin osan siitä sellaista, mitä ei, mihin tarvitsee sitten, tai on se asiakkaan hyvä olla mukana siinä, että sitä voi tehdä yhdessä, koska tällä hetkellä, mä en ole ihan varma, joku esimies, Mari, mutta hei vielä semmoinen, mutta sitä, että sen saisi niin kuin sinne kotiin. Enkä mä haluan nyt syyllistä. Mutta mä vaan kerroin, että miksi. Mutta se on ihan kiva, että tuot tän esille. Mutta niin, se, että sitten kun te teette sen kahden viikon noin, sen, niin päivitättekö te sitten sen, sillä arviointitiedolla sen hoitopalvelusuunnitelman? No sitä totta kai niin voi tehdä. Ja sitten se, että siinä kohtaa varmaan voisi olla ajatella, että se asiakas olisi mukana, että hän sitoutuu myös siihen ja tietää, mikä siinä on. Kyllä, sehän on tarkoitus ja tavoite sitten. Joo. Mutta että näin se meillä tapahtuu käytännössä tämä RAIn-teko. Tämä oli loistava kysymys, koska se oli ensimmäinen avaus siihen, mitkä on todelliset vaikeudet tehdä tämä niin kuin minä sen äsken aamulla kuvasin ja miten Rauha tämän asian sanoi, tai miten itse asiassa Brittankin esityksessä se ajatus on. Siis että RAI-arviointi toimii pohjana sille, että tiedetään mitä tämän asiakkaan ongelmat on ja mitä niille ratkaistaan. Ja toi on yksi käytännön ongelma, miksi se ei onnistu. Ja siihen Rauhan esittämä ratkaisu on yksi osa sitä ratkaisua. Toinen osa on, että niin kuin tässä nyt on aika paljon puhetta näistä keskitetyistä asiakaspalveluohjauskuvioista, että jos siinä kohdassa jo on kohtalainen käsitys, mahdollisesti tehty osittainen RAI-arviointi, niin sieltä voi olla, että silloin niin kuin taas osa siitä arviointivastuusta siirtyy siihen vaiheeseen. Mut nyt jos me hyväksytään, että tämä on niinku se ihannetila, että meillä on kunnollinen laaja-alainen käsitys siitä asiakkaasta RAI-arviointien ja muiden välineiden avulla, ja siitä sitten tulee se täsmennetty, päivitetty, korjattu hoito- ja palvelusuunnitelma, niin mitkä tämän hetken teidän todellisuudessa tekee tämän vaikeaksi, kun ei me olla vielä Suomessa siinä ihannetilassa, se kai on selvää. Mikä teidän kokemuksessa tekee vaikeaksi käyttää hyväksi RAI-arviointitietoa hoito- ja palvelusuunnitelman korjaamisessa, päivittämisessä, ja siinä, että se oikeasti on sitä, mitä, kaikkea sitä, mitä Rauha sanoi, että se kuuluu olla.
No, mä en vienyt sen verran vielä vähän tässä aikaa, niin kuin tämä, että tämä on semmoinen, tunnistan se sillä, että siinä on ne omat vaikeutensa silloin, kun siinä lähdetään hyödyntämään tätä tietoa, mutta se, että miten se niin kuin tulee tutuksi. Se voi olla vähän, että miten mä käytän tätä tietoa, miten mä nyt väännän tästä, että nyt tuli tästä vaikka nyt ADL-stä kakkonen ja sitten niin, ja CPS on aika kolmonen ja on vähän kipua. Näin, että miten mä tämän tiedon hyödynnän siihen, että se tulisi semmoinen, mitä mäkin tuossa toin, että se hoitopalvelu olisi konkreettinen niin, että kaikki me pystytään sitä sitten toteuttamaan sen asiakkaan kanssa ja asiakas on tietoinen. Niin sehän on just, että se vaatii vähän siellä työyhteisössä keskustelua ja yhdessä tekemistä. Ei se siellä, missä mä oon ollut silloin aikanaan töissä, niin ei se meilläkään helppo ollut. Mutta se lähti pikkuhiljaa, mutta se vaati kyllä esimieheltä sen, että piti koko ajan, niin kuin, että sitä ei unohdettu. Ja sitten se, että eikä siinä ole mitään ihannemmalle, minkä näköinen se pitäisi olla, vaan se kertoisi siitä asiakkaasta. Se on se väline, millä me toteutetaan. Mutta rohkeutta. Joo, kiitoksia. Mennäänpä agendalla sitten eteenpäin.